Olen taloustieteen professori Kaisa Kotakorpi. Olen erikoistunut erityisesti julkisen talouden tutkimukseen, eli sellaisiin kysymyksiin kuten mikä on sopiva rooli julkiselle sektorille markkinataloudessa, mitä julkisia palveluita pitäisi tuottaa, miten ne pitäisi rahoittaa ja miten ne vaikuttavat ihmisten hyvinvointiin ja esimerkiksi yritystoimintaan. Nämä ovat yhteiskunnallisesti todella isoja kysymyksiä. Monissa länsimaissa kerätään lähes puolet bruttokansantuotteesta verotuloina. Suomessa tällä hetkellä noin 100 miljardia euroa vuodessa. Suuri osa näistä euroista jaetaan takaisin kansalaisille tulonsiirtoina ja julkisina palveluina, jotka yhdessä muodostavat pohjoismaisen hyvinvointivaltion. Vero- ja tulonsiirtojärjestelmä, jonka kautta markkinataloudessa syntyvää kakkua jaetaan uudelleen, on kiistatta yksi merkittävimmistä tavoista, joilla julkinen valta vaikuttaa kansalaisten hyvinvointiin. Eli se suuri 100 miljardin euron kysymys on, miten nämä rahat käytetään ja toisaalta, miten ne saadaan kerättyä niin, että hyvinvointivaltion rahoituksen riittävyys varmistetaan. Keskityn tässä luennossa erityisesti tämän kysymyksen jälkimmäiseen osaan. Julkisessa keskustelussa kannetaan usein huolta siitä, että kireällä verotuksella voidaan aiheuttaa haittaa talouden toiminnalle. Esimerkiksi, tekevätkö ihmiset vähemmän töitä, jos tuloverotus on kireää? Tutkimustiedon perusteella vaikuttaa kuitenkin siltä, että verotuksen haittavaikutukset työntekoon ovat melko maltillisia. Ei esimerkiksi voida sanoa, että työn verotusta olisi pakko alentaa, jotta hyvinvointivaltio pelastuu. Päinvastoin, jos verotusta alennetaan, verotulot laskevat ja hyvinvointipalveluiden rahoittaminen vaikeutuu. Se, millä tasolla hyvinvointipalveluiden ja vastaavasti verotuksen pitäisi olla, onkin sitten poliittinen kysymys, arvokysymys. Toinen tapa, jolla yksilöt ja yritykset voivat reagoida verotukseen mahdollisen työnteon vähentämisen lisäksi, on veronkierto. Verojärjestelmä, joka aiheuttaa tai mahdollistaa veronkiertoa tai verojen välttelyä, on tehoton. Silloin on rakennettu massiivinen sääntelyjärjestelmä, mutta sen kohteena olevat yksilöt tai yritykset käyttävätkin resursseja sen järjestelmän kiertämiseen. Veronkierto, sen laajuus ja miten sitä voidaan torjua onkin keskeinen tutkimusaihe julkistaloustieteessä. Se on myös yksi kiinnostavimmista ja haastavimmista kysymyksistä. Tähän on syynä kaksi veronkierron erityispiirrettä. Ensimmäinen liittyy tutkimusaineistoihin ja menetelmiin. Suomessa ja muissa Pohjoismaissa on maailman parhaat rekisteriaineistot, joista voidaan havaita ihmisten tulot siltä osin kuin ne ovat viranomaisten tiedossa, maksetut verot, saadut etuudet, työssäkäynti, koulutustiedot, perhesuhteet, jopa terveystiedot. Veronkierto on tässä suhteessa erilainen ilmiö. Veronkierto on jo määritelmän mukaan asia, jonka ihmiset ja yritykset haluavat piilottaa, ja sitä ei siksi yleensä voida suoraan havaita tai mitata mistään rekisteritiedoista. Veronkierron tutkiminen vaatiikin tutkijalta innovatiivisuutta. Miten näkymätön voidaan tehdä näkyväksi? Palaan hieman myöhemmin menetelmiin, joilla veronkiertoa on tutkittu. Toiseksi veronkiertoon ilmiönä on liittynyt yksi taloustieteilijöitä askarruttanut seikka. Ongelman ydin on tietysti se, että kaikki eivät maksa heille määrättyjä veroja. Toisaalta taloustieteilijät ovat kuitenkin pitäneet yllättävänä, että niinkin moni maksaa, vaikka suurin osa veronmaksajista joutuu melko harvoin varsinaisen verotarkastuksen kohteeksi. Taloustieteessä on perinteisesti ajateltu, että ihmiset ajattelevat ensisijaisesti omaa rahallista etuaan, eivätkä vapaaehtoisesti luovu omastaan. Veronkiertoon sovellettuna tämä tarkoittaisi äärimmillään sitä, että jos merkittävää tarkastuksen ja kiinnijäämisen uhkaa ei ole, veronkierron pitäisi olla huomattavan yleistä. Tästä syystä tutkimuskirjallisuudessa on pohdittu, liittyykö veronmaksuun joitakin psykologisia piirteitä, jotka eivät perinteisesti ole olleet taloustieteen keskiössä, kuten sosiaalisia normeja tai huoli heikommassa asemassa olevista,
joka saa aikaan halun panostaa yhteiseen hyvään. Näiden asioiden pohtiminen on esimerkki psykologisen taloustieteen lähestymistavasta ja sen soveltamisesta julkisen talouden tutkimukseen. Yleisemmin psykologinen taloustiede ottaa huomioon ihmisten sosiaalisen puolen ja sen lisäksi esimerkiksi virheet yksilöiden päätöksenteossa, joiden vuoksi ihmiset eivät aina tee oman hyvinvointinsa kannalta parhaita mahdollisia päätöksiä. Psykologisen taloustieteen soveltaminen julkisen talouden tutkimukseen on ollut keskeinen osa omaa tutkimustyötäni viimeisen noin 15 vuoden aikana. Olen tutkinut aihetta hyvin monista näkökulmista. Olen tutkinut esimerkiksi terveyskäyttäytymisen sääntelyä verotuksen avulla. Sitä, reagoivatko erilaiset ihmiset eri tavalla vero- ja tukijärjestelmän luomiin taloudellisiin kannustimiin. Tai esimerkiksi jättävätkö ihmiset joitain etuuksia käyttämättä järjestelmän monimutkaisuuden vuoksi ja niin edelleen. Palataan seuraavaksi veronkierron tutkimusmenetelmiin ja saatuihin tuloksiin. Veronkiertoa on tutkittu erityisesti kokeellisten menetelmien avulla. Kokeellinen taloustiede on myös yksi psykologisen taloustieteen osa-alue. Mitä kokeellinen tutkimus taloustieteessä tarkoittaa? Oletetaan, että halutaan tutkia vaikka jonkin politiikkatoimenpiteen vaikutusta ihmisten käyttäytymiseen. Veronkiertotutkimuksessa se voisi olla esimerkiksi jokin verohallinnon toimenpide, kuten verotarkastus, johonkin tiettyyn yritysryhmään kohdistuva valvontakampanja tai jokin muu muutos verovalvonnan toteuttamisessa. Kokeellisessa tutkimuksessa keskeistä on luotettavan vertailuasetelman luominen satunnaistamisen avulla. Satunnaisesti valittu osa tarkasteltavasta ihmisjoukosta altistetaan tutkittavalle toimenpiteelle ja osaa tarkasteltavasta ihmisjoukosta tämä toimenpide puolestaan ei koske. Puhutaan kohderyhmästä, johon toimenpide kohdistetaan, ja kontrolliryhmästä, johon sitä ei kohdisteta. Koska kohderyhmän henkilöt on kokeessa satunnaisesti valittu, he ovat keskimäärin samanlaisia kaikilta taustaominaisuuksiltaan kuin kontrolliryhmän henkilöt. Ainoa systemaattinen ero näiden ryhmien välillä on se toimenpide, joka kohdejoukkoon kohdistetaan. Jos ryhmien käyttäytymisessä tai muissa lopputulemissa havaitaan joitain eroja toimenpiteen jälkeen, näiden erojen voidaan luotettavasti ajatella johtuvan nimenomaan siitä tarkasteltavasta toimenpiteestä eikä mistään muusta. Satunnaistettuja koeasetelmia on käytetty erityisesti lääketieteessä, kun tutkitaan uusien lääkkeiden tai vaikkapa rokotteiden vaikutuksia. Yhteiskuntatieteissä ja esimerkiksi juuri julkistaloustieteessä kokeellisten asetelmien käyttöä on perinteisesti pidetty hankalampana. Tämä johtuu siitä, että verotuksen toteuttaminen on viranomaistoimintaa ja on ajateltu, että viranomainen ei voisi satunnaisesti kohdella kansalaisia eri tavoin. Tästä syystä esimerkiksi tuloveroasteiden vaikutuksia työntekoon ei ole tutkittu satunnaiskokeiden avulla. Jokin aika sitten Suomessa toteutettu perustulokokeilu oli tästä näkökulmasta katsottuna merkittävä. Siinä työttömän henkilön tukien määräytyminen riippui siitä, tuliko hän satunnaisesti valittua kokeiluun vai ei. Satunnaiskoe oli tässä tapauksessa hyvin perusteltu. Satunnaistamista pidettiin parhaana tapana taata se, että perustulon vaikutuksista saatiin luotettavaa tutkimustietoa. On kuitenkin erityisen hyvä syy sille, miksi satunnaiskokeita on käytetty julkistaloustieteessä juuri veronkierron tutkimuksessa, ja näin on tehty jo huomattavasti ennen perustulokokeilua. Tähän on vaikuttanut ainakin 2 syytä. Ensinnäkin, kuten yllä todettiin, veronkiertoa on vaikea tutkia muilla menetelmillä. Toiseksi, näissä kokeissa on altistettu veronmaksajia esimerkiksi tiukemmalle verovalvonnalle. Tällöin saadaan selville, miten verovalvonta muuttaa ihmisten tai yritysten veronmaksua. Ja voidaan ajatella, että kokeen toteuttaminen ei juuri vaikuta niihin, jotka ovat hoitaneet veronmaksunsa asianmukaisesti. Tässä tilanteessa satunnaiskokeen toteuttamiseen liittyy vähemmän eettistä pohdintaa.
Millaisia kokeita veronkierron tutkimiseksi sitten on toteutettu ja mitä niissä on havaittu? Satunnaistetuissa verotarkastuksissa Tanskassa havaittu veronkierto oli noin 3% tuloveroista. Veronkierron määrä on kuitenkin paljon suurempi yrittäjillä, joiden veroista 18% jäi saman tutkimuksen mukaan ilmoittamatta. Molemmat luvut koskevat tarkastuksissa havaittua veronkiertoa. Todellinen määrä on todennäköisesti suurempi. Mikä yllä mainittujen tulosten yleisempi merkitys on? Tulosten perusteella palkansaajat eivät juurikaan kierrä veroja, ja tämä johtuu siitä, että Verohallinnolla on tarkka käsitys heidän tuloistaan ennakonpidätyksen ja työnantajien tekemien ilmoitusten kautta, vaikka varsinaisia verotarkastuksia ei juuri tehtäisi. Yrittäjien tuloista puolestaan viranomaisilla ei ole juurikaan saatavilla tietoa muista lähteistä, ja veroja on helpompi kiertää. Lisäksi satunnaiskokeessa yrittäjät reagoivat Verohallinnon lähettämiin ilmoituksiin, joissa annetaan tietoa tulevasta verovalvonnan tiukentamisesta, lisäämällä jo ennakoivasti verojen maksua. Vaikuttaa siltä, että lopulta on sittenkin niin, että uhka kiinni jäämisestä on merkittävä tekijä veronkierron ehkäisemisessä. Veronmaksu on melko korkealla tasolla juuri sen vuoksi, että verojärjestelmä on suunniteltu niin, että suuren osan veronmaksajista on vaikea kiertää veroja. Suomessa olemme tutkineet Verohallinnon kanssa toteutetulla satunnaiskokeella veronkiertoa vuokratuloista. Vuokranantajat saavat tuloa vuokralaisten maksamista vuokrista, ja näitä kohdellaan verotuksessa pääomatuloina. Tämä on kiinnostava tulolaji, koska vuokranantaja ilmoittaa vuokratulot ja niistä vähennettävät kulut itse, eikä Verohallinto tutkimuksen tekemisen aikaan saanut näistä suoraan tietoa muualta. Tällöin mahdollisuus veronkiertoon voi syntyä. Tutkimuksessa loimme uutta vertailutietoa mahdollisista vuokratuloista yhdistämällä tietoja eri viranomaisten rekistereistä. Tiedot asunto-omistuksista ja toisaalta tiedot asuinpaikasta. Tällöin tulkitsimme tutkimuksessa mahdollisiksi vuokra-asunnoiksi sellaiset asunnot, joissa asuu joku muu kuin asunnon omistaja tai tämän sukulainen. Satunnaisesti valitulle osalle näistä mahdollisista vuokranantajista lähetettiin tietoa vuokratulojen verovalvonnasta, ja satunnaisesti valitulle osalle lisäksi kerrottiin, että Verohallinnolla on tieto hänen mahdollisesti omistamastaan vuokra-asunnosta. Osalle puolestaan annettiin lisätietoa siitä, miten vuokratulot ilmoitetaan. Vuokratulot ilmoitetaan erillisellä lomakkeella, ja ilmoittamisen laiminlyöminen voikin johtua myös väärinymmärryksestä. Tutkimuksessa havaitsimme, että verovalvonnassa käytettävistä vertailutiedoista kertominen lisäsi merkittävästi vuokratulojen ilmoittamista. Tämä on signaali veronkierrosta. Myös lisätiedon antaminen ilmoittamiskäytännöistä kasvatti tulojen ilmoittamista jonkin verran. Myös muissa tutkimuksissa on huomattu, että veronmaksun yksinkertaistaminen on lisännyt verotuloja. Sosiaalisten normien vaikutuksesta veronmaksuun on puolestaan tutkimuskirjallisuudessa saatu ristiriitaisia tuloksia. Veronkiertoon näyttää siis vaikuttavan erityisesti valvonta, mutta jonkin verran myös tietyt psykologiaan liittyvät tekijät, kuten verojärjestelmän monimutkaisuus. Molemmat näistä tuloksista puolestaan viittaavat siihen, että verojärjestelmän yksityiskohdilla ja valvontakäytännöillä on merkitystä verotulojen kannalta. Näitä aiheita on siis tärkeää tutkia, jotta tiedetään, millainen verojärjestelmä parhaiten varmistaa hyvinvointipalveluiden rahoituspohjan. Vielä lopuksi toinen esimerkki tutkimuksesta, jota olen yhdessä tutkijakollegoiden kanssa toteuttamassa. Tutkimme sitä, miten verovalvonta vaikuttaa yritystoimintaan, käyttämällä uniikkia aineistoa Verohallinnon toteuttamista yritysten verotarkastuksista. Tässä tutkimuksessa havaitsemme, että verotarkastus kyllä lisää verojen maksua. Kiinnostavaa on, että vaikutus näyttää pysyvän usean vuoden ajan. Tätä voidaan tulkita niin, että verotarkastukset tekevät yrityksistä kuuliaisempia veronmaksajia pidemmälläkin aikavälillä.
Molemmissa ylläesitellyissä tutkimuksissa pyritään tarkastelemaan veronkierron lisäksi sitä, vaikuttaako verovalvonta talouden reaaliseen toimintaan. Tällä tarkoitan seuraavaa. Vuokra-asuntoihin sijoittaminen on yksi sijoittamisen muoto muiden joukossa. Jos veronkierto vuokratuloista on ollut merkittävää, valvonnan tehostaminen voi heikentää tämän sijoituksen kannattavuutta ja ohjata varoja muihin sijoituskohteisiin. Tämä voisi viime kädessä vaikuttaa jopa vuokra-asuntojen tarjontaan ja vuokramarkkinoiden toimintaan. Tutkimuksessamme erityinen piirre on, että aineistomme ja koeasetelmamme avulla pystymme tätä aihetta tutkimaan. Yleensä verovalvonnan erilaisten vaikutusten erottaminen toisistaan on hyvin vaikeaa. Tutkimuksessa verovalvonta ei kuitenkaan näyttänyt vaikuttavan vuokranantajien sijoituskäyttäytymiseen, joten tässä tapauksessa vaikutuksia tähän reaaliseen toimintaan ei löydetty. Yritysten verovalvontaa koskevassa tutkimuksessa puolestaan kiinnostava kysymys on, jakaako valvonnan tehostaminen markkinoita uudelleen rehellisten ja epärehellisten toimijoiden välillä. Tähän emme vielä tiedä vastausta, ja aiheen tutkiminen on ensi kertaa mahdollista meillä käytössä olevien aineistojen ja menetelmien ansiosta. Kiitos mielenkiinnosta.